Tervetuloa tutustumaan kanojen ulkoaitaukseen. Tässä on muutama kana parasta aikaa ruokailemassa ja siellä on myös kukko heidän seuranaan. Mutta kerrotaan lisää, mitä on otettava huomioon, kun suunnittelee kana-aitausta. Olen Ari Puuri ja haluan esitellä teille tällaista kanojen kesäkanalaa. Kesällä tällainen kanala on oikein mainio, missä voi kanoja pitää. Mutta muutamia asioita kannattaa ottaa huomioon, kun suunnittelee tällaista kesäkanalaa. Tässä kesäkanalassa on tällainen katto, ressu, joka estää, että sade ei pääse kastelemaan tätä alusta, ja samalla se toimii myös suojana auringolta. Kanat ei välttämättä ole sellaisessa auringossa kylpijöitä. Ja täällä tosiaan on tällainen tiheä verkko. Se kannattaa myös ottaa huomioon, että pikkulinnut eivät pääse tuonne kanojen sekaan syömään samalle ruoka-astialle, koska niissä saattaa olla pikkulinnussa salmonella ynnä muuta tautia. Ja myöskin eivät pedotkaan pääse, kun on tällainen tiheäsilmäinen verkko, niin kannat saa olla aika turvassa siellä. Kana-aitaus kannattaa aina kattaa ressulla tai verkolla. Se estää petolintujen vierailut siellä. Kana-aitausta kun käy rakentamaan, niin kannattaa rakentaa kana-aitaus niin korkeaksi, että hoitaja pystyy selkä suorana siellä liikkumaan. Ja myöskin oviaukot kannattaa tehdä niin isoksi, että vaikka kottikarille pääsisi sinne sisään. Tässä nähdään tämä kesäkanala ja mitä tuolla kesäkanalan sisältä löytyy. Sieltä löytyy tietenkin kanat ja kukko. Kukko ei ole toki välttämätön kanalassa, mutta se antaa niille turvallisuuden tunnetta. Silloin kun kukko on siellä mukana, niin kanat ei silloin niin kesynyt, kun kukko on mustahukkainen kanoistaan. Tässä nähdään, kun kanat ja kukko menevät tuonne ruoka-astialle, tuo keltainen astia, mikä siinä näkyy. Ja huomatkaa, että tuo ruoka-astian reuna on kanan selän korkeudella. Niin silloin rehua ei mene haaskuuseen. Jos laitetaan johonkin pesuvatiin, niin helposti kanat kokee, että on heidän kylpyammeensa ja silloin rehua menee hukkaan. Nyt nähdään lähempää tämä ruokailu tämän ruoka-astian ympärillä. Tosiaan kun se on hiukan korkeammalla, niin silloin kanat ei tuo hiekkaa eikä purua tuonne rehuastiaan ja rehu säilyy puhtaampana. Ja lisäksi rehuastiassa on tällaiset rivat, jotka estää sitä rehun haaskaamista. Mutta kannattaa huolehtia, että tämä rehuastia on riittävän iso, että kanat varmasti pystyvät ruokailemaan siitä. Kanoille kelpaa kaikki vihreä heinä. Se on kanoille suurta herkkua ja toki kohtuudella. Ja tässä kuvassa näkyy orret, jotka on mitoitettu sillä lailla, että ne on noin metrin korkuiset, jolloin jos kana jotain säikähtää, niin se ei ainakaan hoitajan kasvoille lennä. Ja nämä ruskeat kanat monesti viihtyvät tällaisilla matalimmilla orsilla. Lisäksi tuossa vieressä on tuollainen sininen ämpäri. Se toimii vesiastiana ja se on sellainen edullinen ratkaisu vesiastiaksi. Kanat osaavat myöskin juoda tällaisesta vesinippa-ämpäristä. Tässä näytän vesinippaa, mistä kanat nipsuttaa sitä vettä. Se on kanan silmän korkeudella ja pikkasen ylempänä, että se helposti siitä saa sen veden. Tässä taustalla on tällainen pieni kesäkanala, mihin kanat pääsevät suojaan yöajaksi ja myöskin munimaan munat. Huomatkaa se, että tämä seisoo jaloillaan tämä
Kesäkanalan alaosa on avointa tilaa, jotta kanat eivät munisi sinne. Kanatikkaat on edessä, mitä pitkin kanat nousevat kesäkanalaan munimaan ja oleskelemaan. Tässä tutustumme kanan pesään. On rakennettu tällainen luukku kanalan ulkopuolelle. Ja niin kuin näkyy, siellä on kananmunia. Ja kanat haluaa munia vedottomassa suojassa. Ja niin kuin näkyy, se on tuollainen pieni koppi, missä kanat viihtyy ja siellä voi samaan aikaan olla useampi kana munimassa. Hyvä muistaa, että kukkoa ei välttämättä kana tarvitse munimiseen. Kanojen pito on mielenkiintoinen harrastus, mutta aina muistettava sitten, että kun talvi tulee, niin sitten nämä on vietävä sisälle lämpöiseen talvikanalaan. Mutta kesäaikaan ne viihtyvät oikein hyvin ulkosalla.